Oletko koskaan miettinyt, miksi työnhaun pitää olla niin vaikeaa? Indexation, työnhaun tulevaisuus. Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa? Anteeksi, olisiko sulla hetki aikaa? No joo. Joo. Meillä on tässä tämmönen henkilöstöveritysfirma Indexation. Meillä on tuolla ohjelma, jossa kysytään muutama kysymys ja sen jälkeen päästään suoraan työhaastatteluun. Ja tässä nyt kuvataan samalla, että halutaan kehittää tätä meidän liiketoimintaa. Olisiko kiinnostus tulla katsoa, minkälainen järjestelmä meillä on tähän? Joo. No ihan miten vaan. Voihan sitä tehty kokeilla ihan vaan niinku pysyä tässä teknologian mukana. Niin. Juu, mikäpä ettei. Tietokoneohjelma kysyy 5 tämmöistä lyhyttä kysymystä. Ohjelma hakee, profiloi sieltä ja hakee sopivan työpaikan. Sen jälkeen tää yhdistää Skypeen tänne ja suoraan haastattelu Skypen kautta. Okay. Työskentelen mielelläni yksin työparin kanssa ryhmässä. Joo, laitan vaikka yksin. Olen junailija, pomoilija ja kaikki. Junailija. Promoottori, katalysaattori, loppari. Katalysaattori. Eli huikea Industriessa. Tuotetestaaja, reissuveikot ja lomakohdetestaaja, Axel Verkkan, service testeri paikkaa. Ootko kuullut kyselystä? En oo tästä yrityksestä kyllä kuullut. En jostain syystä mennyt ohi, en tiedä miksi. Elikkä, mikä sun nimi oli? Maria. No morjesta, mä oon Miikka Turusta. Terve. Joo, elikkä istu tähän näin vaan Maria ja Kiitos. siellä on reissuveikoilla yhteyshenkilö. Ja onko siellä päässä valmista, jos mä päästän teidät jutustelemaan tässä ihan vapaasti? Okei, hyvä. Jos aloitettaisiin ihan sillä, että kerrot vähän itsestäsi, minkälainen kaveri siellä linjoilla oikein on? Tehtäviin kuuluu tosissaan se myynnin järjestäminen, coachaaminen, tsemppaaminen, CRM:n ylläpitäminen ja vastaavallaiset tehtävät. Semmoinen yleismies siinä nyt on ollut tämmöisen viimeisen muutaman kuukauden ja sitä ennen oli meidän business leaderi, mikä vastaa vähän niin kuin toimitusjohtajan pestiä. Erittäin hyvältä kuulostaa, mutta välillä sitten poistutaan liikkeestä käymättä ollenkaan kassalla. Ja sitten nämä tuotteet, mitkä saa vietyä tästä turvajärjestelmien ohi, niin ne jää tälle työntekijälle itselleen bonuksena. Joo. Miltäs tällainen kuulostaa? No sehän kuulostaa erittäin hyvältä. Sitten tässä hommassahan tarvii luovuutta. Laitetaan sut tonne toiselle puolelle maailmaa, niin me halutaan, että sä osaat sitten siellä heittäytyä tilanteisiin. Joten kerro vitsi. Miksi elefantilla on punaiset sukat? Jaa. Koska siniset ovat pesussa. Kumpi tuli ensin, kana vai muna? No. On tämmöinen ainutlaatuinen tilaisuus, otettiin yksi meidän uusi tuote mukaan. Ja siellä pitäisi assistentin kohta pystyä se sulle ojentamaan, pääset testaamaan sitä. Tämä nyt tosi toimii. Assistentti varmaan ottaa tästä. Joo, eli me jatketaan täältä. Kiitoksia, pidetään yhteys auki vielä. Korkeilla äänenpainoilla se liikkuu eteenpäin, eli ja matalilla taaksepäin. Eli voit koittaa. Joo, siistiä. Hyvä. Se ei välttämättä ota ihan, jos tekee kaikkea samaan aikaan. Siis että sä teet mahdollisimman paljon erilaisia ääniä. Joo.
Kantaa aika kovaa ääneen. Se vähän nyt nykin, mutta ei mitään, mennään takas tuohon haastatteluun, niin saat palautteen tuolta ja voit antaa tosta palautetta. Mitä mieltä tässä vaiheessa oot tuosta työhakuprosessista tällä lailla? Varmasti kyllä niin kuin tehokas semmosille, joilla on aikaa tai joilla on niin kuin mahdollisuus osallistua, niin saa semmoisen henkilökohtaisen kontaktin heti. Keissi on tää. Eli hotelli uima-altaassa on alligaattori. Minkälaisia temppuja sä käyttäisit, että se alligaattori rauhoittuisi ja ottaa hyökätä sun kimppiin? No sä näytät hirveen niinku viattomalta, kun sä oot kuitenkin naama sinne päin. Niin... Rivierallahan on nimenomaan tällaisia aika kovaotteisia ne alligaattorit. Ja niihin pitää ihan tietyllä tavalla. Eli itse suosittelen semmoista, että jos mahdollista, niin takapäin tulee täältä näin. Takapäin tulee täältä näin. Ja koittaa jotenkin käpälän saada tuolta otteeseen. Kuulisen minun. Noin tämän näyttää, niin ihan sekunti, eli katsotko? Joo. Kerettiinkö sulle näyttää tuolta päästä työntekijäprofiilia? Eli okei. No jos näytätte työntekijäprofiili hänelle sitten seuraavaksi vaikka, niin Asekopauhu. Eipä siinä. Eli siitä jäynä diplomi. Ootko teekkari jäynistä kuullut? Joo, kyllä mä oon kuullut. Joo, eli oot osallistunut tuotantotalouden killan indeksin teekkari jäynää. Ootko teekkareista kuinka paljon tiedät? Siis puiston penkkipiloista on kuullut. Okei, joo, eli teekkari jäynistä oot jonkin verran. Joo. Okei, ootko ite osallistunut? Ei. Et oo osallistunut teekkari jäynään. Vaikuttaako mä teekkariin? Ei, ja vaikuttaako me teekkareita sitten? Tää on teekkari jäynä siis. Eihän! Joo. Ai jaa! Kerta se on ensimmäinenkin näin mä vähän ajattelin. Siinä on jäynä diplomi. Alkoi tulee vähän tossa noin, että mitä hittoa tässä nyt tapahtuu? Mitä? Eli meillä on sulle tässä jäynä diplomi, oot osallistunut tuotantotalouden killan-indeksin fuksi jäynää. Siellä on krokotiilia ja... Eikä! Kyllä mä ajattelenkin, että te näytätte ihan TTY:n opiskelijoita kaikki. Pari kaveria, teillä on kaikilla puvut päällä ja sen näköisiä, että haette jonnekin Tässä on itse asiassa vanha jo, mutta tämmönen muisto sulle jäi. Voi ja sitten tätä videota käyttää. Mä oon ite TTY:ltä alun perin. Voi hittolainen. hei niin tuosta vielä kahvit ja No en kyllä ota. Joo, eli me ollaan tuotantotalouden. No niinpä tietysti. Itse tuotantotalouden. En oo sähköltä, on, että ehkä se selittää sitten. Jep, mutta tässä on kahvia ja pullaa, jos haluat. Ja kangaspassit saat vielä tosta niin muistoksi. No niin, kiitti. Kiitos. Ei me kuunnella sinua. Tästä taas huomaa. Voitte kuunnella. Niko! Anna!